Tervetuloa panostajan Q1-sijoittajaesityksen pariin. Minun nimeni on Tapio Tommila ja kanssani tässä katsauksessa on panostajan uusi talous- ja rahoitusjohtaja Heikki Korelin. Hei kaikille. Käyn alkuun esityksessä yleistä katsauskauden kehitystä ja merkittävimpiä tapahtumia, jonka jälkeen Heikki käy läpi kauden taloudellista kehitystä sekä näkymiä. Mutta aloitetaan katsauskauden läpikäynnistä. Yleisestä talouden tilanteesta johtuen odotimme melko vaisua tilikauden alkua. Katsauskaudella talouden alavire näkyykin etenkin suurimman sijoituskohteemme granun heikokkona kysyntänä vuodenvaihteen alla. Myös asiakkaiden varovaisuus hankintapäätösten osalta säilyi edelleen ja Oscar Softwaren ja Core HV:n kauppojen kotiutumisessa oli edelleen viivettä. Lisäksi kuluttajien ostovoiman osalta heikkous näkyy vielä hykkan ja kukkuun markkinoissa. Vaikka tälläkin tilikaudella tavoittelemme merkittävää kannattavuusparannusta, kausiluontoisestikin heikon ensimmäisen neljänneksen osalta olimme aika maltillisin odotuksin liikkeellä. Katsauskaudella kannattavuuskehitys toteutui lopulta hieman odotuksia heikompana ja liikevoitto laski liikevaihdon laskun myötä 0,4 miljoonaa euroa tappiolliseksi. Toimia kannattavuuden parantamiseksi on sijoituskohteissa viety eteenpäin ja käydään näitä kohta läpi sijoituskohteiden kommenttien yhteydessä. Yrityskauppamarkkinoilla eletään edelleen hyvin rauhallista vaihetta. Tarjottavien kohteiden sekä toteutuneiden kauppojen määrä on selvästi tavanomaista alhaisempi. Olemme keskittyneet aktiiviseen omahankeviran luomiseen ja niistä aukeaviin keskusteluihin. Siten työ uusien yritysostomahdollisuuksien kartoittamiseksi on koko ajan kuitenkin hyvin käynnissä. Sijoituskohteiden statusten osalta emme tehneet nyt muutoksia. Ja käydään sitten muutamia nostoja sijoituskohteiden alkuvuodesta. Granossa aloitettiin katsauskaudella muutosneuvottelut. Näillä suunnitelluilla rakenne- ja organisaatiomuutoksilla ja muilla säästötoimilla arvioidaan saavutettavan noin 4,5 miljoonan euron vuotuiset kustannussäästöt. Täysmääräisesti säästötavoitteen odotetaan toteutuman tilikaudella 2025. Suunnitelluilla toimilla Granosta rakennetaan entistä tehokkaampaa ja kilpailukykyisempää yhtiötä ja pidän toimien kannattavuusvaikutusta hyvin merkittävänä ja tärkeänä. Katsauskaudella Oscar Softwarelle valittiin uusi toimitusjohtaja. Toimitusjohtajaksi nimitettiin Jakke Vyyryläinen. Vyyryläisellä on pitkä ja monipuolinen kokemus ohjelmistoyhtiöiden johtotehtävistä, erityisesti toiminnanohjausjärjestelmien alalta. Ennen siirtymistään Oscar Softwarelle Vyyryläinen työskenteli teollisuuden ja tukkukaupan toimialajohtajana Lemonsoft Oyj:ssä. Uskon, että Vyyryläinen tuo yhtiön sellaista johtamis- ja liiketoimintaosaamista, jota tarvitsemme yhtiön kasvu- ja kehittämistavoitteiden saavuttamisessa. Vyyryläinen ottaa toimitusjohtajan tehtävät vastaan toukokuun loppuun mennessä. Core HV:llä oli viime tilikauden lopulla ongelmia muutamien teknisesti haastavien suunnitteluprojektien etenemisessä. Näiden osalta olemme saaneet asioita ratkottua ja hankkeiden päättövaihe on menossa ja asiantuntijoita on vapautettu muihin projekteihin. Oman sisäpaikannuksen tuoteliiketoiminnan osalta tuotteita menee pienemmissä määrin asiakkaillemme, mutta vielä emme ole saaneet näkyvyyttä volyymien nousun osalta, mutta työt kaupallistamisen osalta jatkuvat. Lykkala klinikkaliiketoiminnan tuottavuuden kehittämisen toimet tuotti tulosta ja yhtiö teki selvän kannattavuusparannuksen heikosta vertailukaudesta. Ohjelmistoliiketoiminnan osalta uudet Hykkaflow-pilottihankkeet on aloitettu Pirha- ja Oma-Hämeen hyvinvointialueella. Ruotsissa Västernorrlandin alueella on aloitettu tuotantokäyttö. Kukkuulla kysyntä markkinalla edelleen heikko. Liikevaihdon lasku on kuitenkin pysähtynyt. Kannattavuutta on suojattu laskeneiden volyymeiden tilanteessa hyvin.
Ja tässä vielä yhteenvetona muistutukseksi sijoituskohteiden keskeiset strategiset tavoitteet tälle tilikaudelle. Mutta mennään seuraavaksi talouden kehitykseen, niin Heikki, ole hyvä. Kiitos Tapio. Aloitetaan liikevaihdosta. Ensimmäisen kvartaalimme liikevaihto heikentyi noin 6% suhteessa vertailukauteen, ollen 33,3 miljoonaa euroa. Liikevaihdon heikennystä oli 3/4 yhtiöstämme. Merkittävin heikennys liikevaihdossa oli Granossa, jonka liikevaihto heikentyi 8% vertailukaudesta, ollen 26,3 miljoonaa. Markkinoiden kysyntätilanne jatkui haastavana katsauskaudella. Yleinen epävarma taloustilanne heijastui yleisesti ottaen painetun viestinnän kysyntään. Liikevaihdon kehitys vertailukauteen nähden jatkui vahvana erityisesti markkinointilogistiikan ja etikettiliiketoiminnan sekä kielipalveluiden osalta, kun taas rakentamisen painopalveluiden kysyntä jatkoi heikkenemistään ennakoidusti. Oscar Softwarein osalta liikevaihto heikentyi 6% vertailukauden tasosta, ollen 2,9 miljoonaa euroa. Yleinen kysyntätilanne jatkui tyydyttävänä katsauskaudella, mutta asiakkaiden epävarmuus suurempien investointihankkeiden osalta jatkui, vaikuttaen etenkin uusasiakashankintaan. Kilpailutilanne markkinoilla on paikotellen edelleen kireä, joka näkyy muun muassa hinnoittelussa. Olemassa oleville asiakkaille tehtävien laajennusten ja jatkokehitysprojektien osalta on toiminta kuitenkin säilynyt aktiivisena. Jatkuvalaskutteisen ohjelmistoliikevaihdon kasvu jatkui edelleen, mutta asiantuntijatyön myynnin kehitys oli katsauskaudella vaatimatonta. Core HV:n katsauskauden liikevaihto heikentyi 6% asettuen 2 miljoonan euron tasolle. Asiakasprojektiaktiviteetti jatkui edelleen korkealla tasolla ja suunnittelupalveluiden kysyntätilanne säilyi katsauskaudella tyydyttävän. Asiakkaiden investointipäätöksissä on edelleen näkynyt jonkin verran hitautta. Yhtiön tarjouskanta kehittyi edelleen hyvin katsauskaudella. Hyggan katsauskauden liikevaihto oli 2 miljoonaa euroa ja kasvoi 18% vertailukauteen nähden. Liikevaihdon kasvua vauhditti etenkin Helsingin kaupungin ostopalveluliiketoiminnan parantuneet volyymit. Klinikkaliiketoiminnan markkinatilanteessa ei tapahtunut olennaisia muutoksia raportointijaksolla. Privaattiliiketoiminnan kysyntätilanne jatkui heikohkona. Helsingin kaupungin ostopalveluliiketoiminnan volyymi sen sijaan oli katsauskaudella hyvällä tasolla. Ohjelmistoliiketoiminnan osalta markkinatilanteessa ei tapahtunut olennaisia muutoksia. Kuten Tapio mainitsi, Suomessa hyvinvointialueiden kanssa käydään aktiivista keskustelua ja tällä hetkellä suun terveydenhuollon pilottiprojektihankkeet Pirhan ja Oman-Hämeen hyvinvointialueella on käynnistetty. Lisäksi Ruotsissa Västernorrlandin alueen kanssa on katsauskaudella aloitettu Hykkäflown tuotantokäyttöön. Liikevoiton osalta ensimmäisen kvartaalimme liikevoitto asettui -350 000 euroa tasolle. Heikennystä vertailukauteen oli noin 400 000 euroa. Merkittävin heikennys kannattavuudessa oli Granossa, jonka liikevoitto heikentyi 670 000 euroa asettuen noin 0,2 miljoonan euron tasolle. Kannattavuutta painoi etenkin vertailukautta alhaisemmaksi jäänyt liikevaihto. Katsauskaudella aloitimme Granossa muutosneuvottelut, joiden kohteena on Grano-konsernin koko henkilöstö pois lukien tytäryhtiö Grano Diesel. Muutosneuvottelut käynnistettiin yhtiön kannattavuuden parantamiseksi sekä yhtiön pitkän tähtäimen kilpailukyvyn vahvistamiseksi. Oscar Softwaren liikevoitto heikentyi hieman vertailukaudesta asettuen noin 100 000 euron tasolle pääasiassa heikentyneestä liikevaihdosta johtuen. Osaltaan kannattavuudessa heikentynyttä liikevaihtoa kompensoi vertailukautta alhaisempi henkilökustannusten määrä, joka oli seurausta alemmasta keskimääräisestä asiantuntijamäärästä.
Yhtiössä on jatkettu edelleen merkittäviä panostuksia suunnitellusti edenneeseen pilvipohjaisen liiketoiminta-alustan kehittämiseen. CoreHVn kannattavuus laski hieman vertailukaudesta ollen noin 200 000 pakkasen puolella. Heikennystä vertailukaudesta oli noin 30 000 euroa. Liikevaihdon laskun kannattavuusvaikutusta pienensi vertailukautta alhaisemmat kiinteät kustannukset. Osaltaan katsauskauden kannattavuustasoa laski haastavien asiakasprojektien läpivienti, jotka saatiin nyt päätösvaiheeseen. Hykkan kannattavuuskehitys ensimmäisellä kvartaalilla oli vahva ja liikevoitto parantui kasvaneen liikevaihdon myötä 300 000 euroa vertailukaudesta asettuen noin 0,1 miljoonan euron tasolle. Yhtiössä jatkettiin onnistuneesti klinikkatoiminnan tuottavuuden lisäämiseen tähtääviä toimia, mitkä vaikuttivat selkeästi myös katsauskauden positiiviseen kannattavuuskehitykseen. Lyhyen aikavälin markkinanäkymät. Pidämme CoreHVn, Oscar Softwaren, Hykkan ja Granon osalta lyhyen aikavälin kysyntätilanteen markkinanäkymämme tyydyttävällä tasolla. Kysyntätilanne sisältää epävarmuutta geopoliittisen ja makrotaloudellisen tilanteen mahdollisesti aiheuttamien vaikeasti ennakoitavien talousvaikutusten osalta. Lisäksi vallitsevaan työmarkkinatilanteeseen liittyvät epävarmuudet ovat lisääntyneet alkuvuoden aikana. Työmarkkinatilanteen muutoksilla ja pitkittyvällä inflaatiolla voi olla merkittäviä negatiivisia vaikutuksia kuluttajien ostovoimaan ja yritysten investointihalukkuuteen, mikä voi heikentää sijoituskohteidemme kysyntätilannetta esitetystä arviosta. Kiitokset meidän molempien puolesta teille mielenkiinnosta. Tulemme julkaisemaan puolivuotiskatsauksemme toukokuun lopulla 30.5. 2024. Kiitos.